Eli moi! Mä teen tällaisen videon, tai no taas ilmoitusasia, mutta myös toistakin kuin ilmoitusasia. Ja se ilmoitusasia mä sanoin se vaikka nyt, eli mikä se on? Ai niin, että mä alan tekemään tälleen perjantaisin just kouluväliviikon loppuja. Eli mä teen nämä kysymykset, kun niitä ei varmaan tule enää lisää. Niin mä teen 5 ainakin saatte kuulla. Ja eikä lähdetä kysymyksien pariin. No niin, eli eka kysymys on Anton Kumpulaiselta, ja käykää tilaa senkin kanava, tai nyt se on joku Antipou tai Antpou. Joku semmonen. Mut niin, sä voit Anton lähettää vaikka tonne alas sen nimen vaikka. Niin. Mutta Antpoulta, no ihan sama. Mikä on paras laji? Mikäköhän olisi? Olisiko jalkapallo? Sitten on toinen, joka on Niklakselta. Ja se on, teetkö joskus futisvideon? Ensi viikolla tai seuraavalla viikolla pitäisi tulla tänne. No ehkä joskus keväällä, koska nyt on aika kylmä, niin pallo voi jäätyä ja kaikkea semmoista. Niin, mutta sitten kolmas, ja sekin on Niklakselta. Mä en osaa oikeasti sanoa Tanoa. Mä en osaa sanoa oikeasti Neijer. Joku Neijer. Ihan sama. Eli no mä sanon nyt Neijer vai Casillas. Kyllä nyt Neijer voittaa, tai Naijer, mikään noin. 4. ja tääkin on Niklakselta. Ootko harrastanut muuta lajia koskaan kuin futista? Ja mä oon harrastanut jääkiekkoa ja harrastan vielä silleen parkouria silleen näin ja näin. Joo, eli siinä oli pieni parkour. Sitten vika, ja sekin on Niklakselta. Ibrahimovic vai Messi? Tää on paha. Kyllä nyt se Messi voittaa tämän kilpailun, mutta niissä saksareissa, niin siinähän se Ibrahimovic voittaa ja semmoisessa Skorpionissa. Mutta joo, eli toivottavasti tykkäsitte. Ja eli joo, mä alan tekemään niitä, mitä ne onkaan, niin perjantain viikonloppuja. Eli joo, tykätkää, tilatkaa ja kommentoikaa alas ja peukut pystyy, jos tykkäsitte.